Let's go! Yeah. Yay. Woohoo. Se on Mary Alexander. Otanko mä jotain niin kun, mitä mä otan mukaan? Mikä tää? Pommi. Pommi. Me yleensä ollaan tehty sillä, että me ollaan käyty heittää nuo soundcheckit, sit me ollaan sillä niin, että onks tää kettää? Ja sitten me tullaan takas kattoo, että onks täällä jossain niin kuin näkyykö ääniaktiivisuutta. Okei. Okay. Mä voin tulla tän Tämmöisissä isoissa mun paikoissa. piipparin kanssa. Joo. Mä menen taas tänne A-puolelle, niin mene sinne B-puolelle ja Ja mä mä laitan etsin tän vaikka tähän, elämääni tän täällä samalla. toisen. Eli E on toiminta. Ei kun, mistä mä avaan oven? Hiirellä vaan, Ai ai. tiekkö. Täällä on suihku päällä. Olisiko siellä? Olisikohan meidän pitänyt ottaa joku kamera nyt jo valmiiksi mukaan, niin sit olisi voinut katsoa, että jos on jotain otettavia kuvia, niin olisi saanut ne saman tien. Ihan mitä vaan. Täällä on tämmönen muu, niinku, ihan kuin olisi tota, siis tämmönen valkoinen piste täällä. Nyt se hävisi. Joku ghost-torpi näkyy elämässä. Niin, tai sitten tulee läpi noin lumihiutaleet. Niin, se voi muuten olla. Mä luulen, että se on se. Mä oon... Niin, täytyy se fuse katsoa sitten ennen kuin tullaan tänne uudelleen. Mihin näitä voi laittaa näitä sensoreita? Oh! Kiva se sain! Lattialle vaikka. Kiva se sain ja lähit karko. Niin lähin, kun Sami pelästytti mut. Vaan tarras mua hartia sillä. Täällä oli jotain aktiivisuutta. Hyvä. Missä? Mistä minä tiedän? Siellä Marin. Ei täällä niinku ääniaktiivisuutta ei, näy ainakaan. Tossa niinku vielä. Toi mittari värähti. Sano sit millä, jos oot saan, ootko laittanut sen sinne ylös? Näin en oo jo. Vielä. Ai hei, niin. Tässä oli ovi auki. Ei kun mä oon käynyt siellä paikassa, missä nyt kävelet. Se oli vaan Anna. Anna, kato tätä näin. Sitten kato, jos siellä tulee jotain ääntä tässä näin, niin kuin tota. Ai tää! Sound sensori kohta. Okei. Okay. Onko tää vähän isompi toi alue nykyään tuossa sound sensorissa? Block hall, ei. On. On. Hui, ku, millään ääni kuulostaa välillä pelottavalta, kun sori. Toisessa korvassa. Katsotaan, että nyt kaikuu taas. Tää huutaa ihan täysin. Et mä saa painaa mitään nappia. Ei. Kun se oikeesti, kun jos mä oon millään lähellä, niin se mä aina pelästyy siitä. Niin joo, sä nyt lähet sinne ylös sit laittaa. Joo, joo. Okei, no sano sit kun se on, niin mä laitan tohon alo. Ei kun mä laitan itse asiassa sen valmiiksi. Siellä on hana päällä. Niin on, se oli siellä. Ai täällä. Hetkonen, käviks joku täällä? Mä kävin joo. Okei. Mä oon käynyt kaikkialla. Minä vain, minä! Minä jätän ovet auki. Onks tää suihku? Tää on vissiin suihku. Mikä? Missä? Missä? Täällä on kaksi suihkua päällä. Ottiks kukaan osaa... kameraa mä mukaan? Mä otin mut, kun mä en löydä suoma. Täällä huurustuu. Ui saakeli, mä säikähin. Mä eli... laitan tähän lattialle tän kameran helmesti nyt. Eli mä otan suihkusta kuvan niinkö? Joo, otan vaikka vaan. Mitäs mulla oli muuta? Laitan tän tähän. Täällä on saippua, mihin voi liukastua. Se on varmaan kuollut, kun se on liukastunut tuohon saippua. Pitäisköhän mun käydä hakemaan lisää roinaa? Tää ei ainakaan tää EMF tässä mitään. Mistään sano. Joo, eikä lämmillä. Lämmillä. Eikö -7. Nyt se joo. Näin näkää. -8. Okay. Jep. Vissinkin. Niin oliks teillä vielä videokamera tuolla? Mä laitoin äsken. Joo. Hei, te lähitte jo kävelee. Ai ja. Ei, täällä on sammunut valot täällä. Niin. Vai laitoinko mä tänne edes? Ei me laitoin. Mun mielestä mä laitoin, mutta ei mä laittanutkaan. Mä vähän katon tuolta pakusta, että mitä siellä näkyy. Näkyykö mitään? Minä tulen. Tulen. Hyvä. Mehän voidaan tänne journaliin laittaa, kun me ollaan löydetty niitä evidenssejä. Kato mikä kuvakulma. Aika, aika hyvä. Hyvä. Hei, siellä on orbi. Onko? Ellei se on lunta, mutta mun mielestä se oli orbi tuossa suihkujen kohdalla. Eli meillä on orbi ja sitten meillä on toinen. Haamu tuossa peilissä? Eikö se on nämä valot, mitkä huijaa? Niin onkin, niin, mä katsoin kanssa. Ghost orbi ja freezing. Millä vaikka kaikuu mulla koko ajan? Kummitus.
kuinka toi ovi olisi auennut itsestä. It's a me. Mä laitan tän oven kiin ja tän oven kiin. Nyt vaan kuva. Oho, ottiks se ees? Kyllä se ottaa sen. Tarpeeksi lähet kun ottaa, niin saa 3 tähtä. Joo, tässä tuli jo. Se krusifiksi täytyy jo saada. Aa, toi moroi on semmonen, että jos me ollaan niinku... Häh, eikö se ole hantu? Eikö se ollut yksi niistä? Hantu on täällä. Kato, kun me saatiin noi kaikki evidenssit, niin hantu jäi jäljellä. Totta. No mitä sitä hantu teki? Hantu tykkää kylmästä ja on kylmässä aggressiivisempi. Kylmässä hantu pailaa nopeammin. Okei, eli täytyy... Aha, siellä käveli. Missä? Eli siis kannattaa pitää toi pää, niinku tossa toi motion sensor, main hallway, sielläkö se nyt pailaa? Niin täytyyks mun heittää tätä jotenkin sitä päin, vai riittääks se, että mä oon ei ku sä jätät sen sinne maahan. Mä heitän tän nyt pois. Mut pitäisikö mun laittaa se siihen kylppärin ovelle sitten? Me laitetaan nämä molemmat sillain, niin kuin jos se nyt on siellä kylppärissä, niin sillain niin kuin pikkasen kauemmaksi toiseksi tämä, mutta... Joo. Ja toinen vähän lähemmäs ompea ja toinen vähän syvemmällä sinne huoneeseen. Terve! Terve! Tästä me ollaan. Niin jos sä jätät vaikka johonkin tähän, tuohon pyyhkeen viereen, niin mä jätän tänne näin kauemmas. Noin. Boink! Ja sit otetaan kamerat. Mä laitan meille karkurireitin tänne valmiiksi. Just in case. Hyvä idea. Otan tän sit tosta maasta. Taisko se laittaa suihku? Joo. Aikamoinen suihkuttelija. Eli se nyt pyörii siellä aika ahkerasti. Tää mun kamera, siinä näkyy jotain vähän niinku viher... Oi! Mikä se oli? Se oli tommonen kauna kakara. Niin. Saiko sä siitä kuvaa? En mä tiedä, mä heitin mun kameran, kun mä pelästin. Kuulosti ihan niinku erilaiselta, mitä yleensä on ikinä. Miten mä saan sen ylös tästä? Mä sain sit ehkä kuvan. Tossa se näkyy. Tätä. Katotaan. Mennään pois. Fingerprint. Kato, sä oot 3 tähden. Hyvä kuva. 3 tähden kuva tuli. Täydellistä. Mä tykkään, että molemmat meistä yli niinku nauraskelee ja tälleen näin. Mä olin ihan huntti tuli kamalaa karkuun ja mä olin heti valot kiinni ja tyyliin seuraa näitä valoja. No kun mä olin ihan tiiäks silleen sen vieressä, kun mä olin se, että mä kattelen tähän maahan vähän ihmettelen tuon. Oh my god, mun kädet hikoo. Kato, kun siellä on pimeetä ja siellä menee ghost orbilainen tossa. Niin menee jo. Kannattaa sit varmaan, no me ei kannata sit ottaa sanitiin, mut kannattaa ottaa, tiedätkö, näitä suitsukkeita sit varmuuden vuoksi ehkä. Miksi? Se, no kato, kun sitten me... jos se käy päälle, niin se voi heittää sen päälle, niin sitten saat vähän karkumatkaan. Huomaatteko te muuten, että tässä on vaan ruskeatukkaisia tyttöjä? Niin onkin. Ottaa joku brunette juttu. Mm-hmm. Hei hei! Hei hei! Kunhan se totesi. Hei hei. Mä laitan valon päälle, jos se on hitaampi sit. Kiitos. Mut se ilmestyi ihan siihen mun viereen, siihen Mari missä seisot, se oli tässä. Niin eikö se ole vähän hassu, että tää krusifiksi ei tehnyt sille mitään? No siis kun ei se lähtenyt hunttaa, se vaan pelotteli. Niin. No aika... Miten te... Jos mä oon täällä? Okei. Okay. Mut jos se on yksinäinen ghosti, jos mä oon tässä vähän kauempana, mä katon teitä tästä näin. Sä vaan haluut ne massit. Sä oot se beitti siellä. Ai, kummitus. Taiskohan tähän käytävää jostain valot? Mä oon aina miettinyt sieltä alusta, mun mielestä. Vai sieltä office-ruumista? Mikä siinä on? Ruumis. Niin onkin. Office-ruumis. Show yourself. Menisin just sulta ihan samaan. Mikä sen nimi oli? Aleksandra Maria. Joo, mikä se sorry, se oli Mary Alexander. Niin oli. Hei! Ties mitä me voidaan mennä tekemään sillä aikaa? No. Etti luuta. Joo. Tai sitten Ouija boardi tai jotain kirottaa. Joo. Ei, kun crucifixin juttu tulikin tossa. Ei mitään hätää. Ai kauhean Sami taas pelästyttää. Mä häivyn. Crucifixit tulikin.
mun loppu juoksu. Samska vaan pelasti tää mua ihan huolella. Mä vaan säikäihin, kun mä kiljahin niin ja niinkin pelasti. Ovi pauskaantu! Miks se pauskaantu? Ovi vai? Joo. Hunttaaks se? Onks se lukos? Eiku Anna, onko se lukos? On. Äkki pois. Ilo. Ei kuulu mitään. Haloo, kummitus. Minä lähden kotiin. Ovi on auki. Tulkaa ulos. Hyvä. Ui, vähän pelotti. Ihan vähän vaan. Saminkin rupes laittaa just kahviin, niin sit vaan se, ei nyt, kun me ollaan piilossa. Ai se hunttas oikeesti. Ei sitä kuulunut yhtään. Ei niin. Pientä semmoista käkätystä kuulu tuolta. Mä en kuulu yhtään mitään. Mä heitin sen mun savujutun pois, kun mun piti laittaa se päälle, mutta ei sit on niin. Mä heitin sen suoraan, kato sitä päin voi olla, että sen takia se niin paljon sit pyöri siellä. Niin. Tai siis mä heitin sen siihen, niin kun, se, kun me oltiin, mä nakatoin, että se krusifiksi juttu on mennyt, niin sit mä heitin sen suoraan siihen. Mut miksei teidän pääkamerat toimi? Häh? Miks pääkamera? Eikö? Paina tästä. Hiirestä. Aa, mutta ei teillä silti ole pääkamerat päällä. Aha, no, nyt on. Onpas. Onko te laittanut jo? Ai niin, jos oli se hantu pois. Sen hantun. Hantun. Hups. Joo. Ota. Jii. Joo. Jii. Eli se täytyy olla ympyröitynä. Joo. Okei, okay, niin sitten. Kuulostat normaalilta. Miksi sä kuulostat nyt normaalilta? Niin kuulostat. Mikä sinä on? Herra! Vastaa! Tämä on poliisi kyselee. Onko sä bad cop vai good cop? Bad cop. Mitä me otetaan? Joo, eli meidän pitää tulla hulluiksi ja suolata ja suolata. Sol. Meillä on Michael Knight. Michael Knight. Se kuulostaa jotain kuningas. Laitatko sä milla sitten sen, kun sä laitat sen sound sensorin, niin laitatko sä sen tonne sieltä sen fusen päälle, se on siellä mökin ulkopuolella? Joo. Ui, tää ukko noin jännätkä. Mehän voitais laittaa leirituli tähän, jos meillä olisi sytkä. Voitaisko? Joo. Voidaan kokeilla. Mm. Käydäänkö me laittaa se generaattori päälle? Millä vissiin laittaa, kun se on siellä mökin vieressä? Okay. Missäs nää on? Kaina ukkona. No se on aika pelottavaa kyllä. Tää on tosi creepy paikka. Kuulu jotain ääni. Mikä se oli? 4 avainta. Se on siellä maton alla siellä. Kun... Niin on. Niin on. Hitto, mä pelästyin. Mikä toi oli? Mä laitoin generaattorin päälle, että meitä ei pelota niin paljon. Kuuluu ihan, siis joku rustle. Niin. Ihan kuin tuo teltasta olisi kuulunut jotain. Mä jätän sen tohon. Äkki pois. Laitoinko sä sen sinne sisälle sen toisen sansan? Joo. Mistä me saadaan valot tänne päälle? No siinä. Onko se siinä samassa paikka? Eiku... Mä laitan yhdet valot. Tosta. Mä luulen itse asiassa, että se saattaa olla siellä mökillä päin, mutta ulkona. Miksei se näy muuten se, minkä mä laitoin sen soundsensorin? No, se näkyy kato tästä näin. Kun vaihtaa niinku kirjasta. Mut ei se siltikään niinku... No. Meillä on 4 noita, eikä se yhdestäkään. Joten se on varmaan tossa ulkopuolella tossa. Sillä ei logiikan. Tai jos siitä ei kuulu ääntä. Kyllä sit yleensä jotain ääntä kuuluu, kun se liikuttelee tai jotain tekee. Mä tykkään, että me mennään yhdessä täällä. Ei pelota. Din, din, din. 6 astetta.
Give us a sign. Mä laitan tähän tämän motionin. Joo. Kamala. Mä nostan sen sound sensorin tähän ulemmas. Mä vilkasen täältä sisältä kans nopeammin. Ja. Tällä näin. Täällä on kyllä aika lämmin. En mä usko, että se on täällä edes nyt yläkerta. Oho. Täällä on spraypurkki. Onks no. jompikumpi tästä heitellä? Ei. Täällä vändälejä. Täällä, oho, miinus 11. Täällähän se on. No niin. Okei. Okay. Tänäpä laittaa tähän kulmaan tän kameran. Mä tuon kirjan sinne nyt, kun mulla on se. Joo. EMF ei oo piipahtanutkaan. Okei, entäs täällä vessassa? Täällä on ovetkin auki. Mä heitän tän terman ulos. Ei se lentänytkaan ulos. Joo, EMF ei sano mitään. Joo, voi olla, että se on EMF. Mutta eiks me voida kans etsiä sitä luuta? Joo, me unohdettiin se kokonaan tässä. Eiks täällä ole muita huoneita kuin tää ja yläkerta? Ei. Ui, mä pelästyin, mutta se olikin Mari, joka siellä käveli. Mä jätän tän termon tohon tuolille näin mä. Okei. Okay. Käyn vilasen sitä kameraa. Okei. Okay. Onks joku avannut teltaoven täällä? Ei. Okei. Okay. Se ei sit ollu mitään kuvitelmaa, mitä mä kuulin sille. Eli se vaeltaa? Voi olla, mutta sen mä luulen, että se huone on siellä kuitenkin toi. Joo. Katsotaanpas kamerasta. Kohisee. Minä kohisen. Jep. Katsotaan, jos se yhtäkkiä on vaan häläpäti hämmää, häpäti hää. Hämmää. Häläpäti hämmää. Häpäti hää. Milloin tätä smudgestickia piti käyttää? No siis, sit jos me vielä huomataan, että se on toi yläkerta se huone, niin sit sä vaan laitat sen päälle ja kuljet ympäri sitä huonetta ja vaikka sinne vessaankin silloin, niin sit se sit se pitäis mudkea sen alueen, missä se on. Okei. Okay. Ei oo kirjoittanut. Is anyone here? Oho, täällä liikkuu tää purkki. No mä tuun sit kysy sinne. Smudgetanks mä? Are you old? Joo. Are you young? Pitääköhän mun tähän puhua? Are you young? Näin mä pitää. Are you old? How old are you? Mä en usko, että se puhuu. Se olisi varmaan muuta se äsken. Mä siirrän tätä videokameraa. Nyt säkin kaiut. Aika. Niin kun mä painan tuota V-tä tässä. Kaiuks mä vieläkin? Mä painan vieläkin sitä. Jäi tottumuksesta päälle. Oliks mulla joku muu esimerkiksi suola? Olis pitänyt ottaa lisää niitä smudgestickeja. Toi oli aika lyhyt eläväinen. Joo, mutta ei se haittaa. Täytyy täällä on valot laitettu pois. Aha, hän on käynyt. Jaa. Onkohan mennyt se usein? Mä voin käydä kurkka täällä. Joo, kun tää on punainen, niin tämähän on kiinni, eikö se ole? Joo. Joo, laitaanko sä sen päälle? Ihan justiinsa. Oho, noin. Mä tiputin mun sytkäri. Mä käyn hakeen lisää tavaraa ja mä katson siitä kamerasta, kysykö jotain. Mihinhän mä heitin mun... Hei, minkä mä otin? Mari. Mikä sä otit? Mä sain otettua tän. Mikä se on? Joru veisseli. Aiot tappaa mie. Joo. Mä kerään sen mukaan. Mä osaan vasaran varmuuden, vaikka tää on parempi ase tää. Mä voisin mennä etsiä sitä luuta. Joo, kato vaan. Mä käyn kattoo siellä pakussa sitä. Ei tästä kyllä näe mitään, täytyy siirtää tätä kyllä vielä tuota kameraa. Eli mä laitan ton tohon ja otan tän. Ja mä menen suolattaa se. Mä laitoin suolaa tonne, mutta joo, sen voisi laittaa johonkin. Löyty luu. Hyvä. Onko teillä kameraa? Mulla on kamera. Se on tässä heti. Tulee ottaa kuvan. Ai se keltainen. Vihreä stelta. Vihreäs. Näytti, että sä istut siellä silleen. Hello. Hello. Leukaluu. Oi. Yes, kitti. Hyvä. Kitti moi. En nyt kyllä yhtään tiedä, missä se on pyöriskelee. Mä otan hienon kuvan tästä.
Hyvä, että tullaan noin tohon. Otan kuvan tästä. Tuu mukaan tonne ylös, mua pelottaa liikaa yksi. Okei. Tai johonkin aha, tähän. Täällä on muki heitetty ympäri. Mitäs mä laitan tämän? Niin mä laitan. Aktiivisuus nousi ihan tappiin. Okei, kiva juttu. Se kyllä laskikin nyt. Okei. Varmuuden vuoksi mä en oo ihan sata varmaa. Tässä on vaan kolme tätä. Mä sain sen! Missä se oli? Aa, kato, sillä on varpaanjäljet näkyy. Näytä uudelleen. Varpaanjäljet. Näytä uudelleen. Tarviiko se valoa? Joo. Kamera on kyllä hyvässä kohtaa nyt. Mä nyt vähän täällä UV-valolla. Älä vielä mene sitten ennen kuin mä oon mennyt. Oliko siinä kirjas mitään vielä? Katoitteko te? Missä se sun kirja on? Se on siinä lattialla. Oliko se vessan lattialla? Ei oo ketään. Ei oo ketään kirjaa. Pitäisikö se laittaa vessaan? Mietitäs. Aktiivisuutta on siellä keltainen teltta. Yellow tent lukee täällä. Okei. Okay. Ai jaa. Eli se jotain nyt vaeltelee kyllä, mutta... Se pyörii siinä. Luulen, että toi silti toi yläkerta on se sen huone. Niin, onko se niinku... Terve? Herne? Äkkii karku. Sen. En mä uskaltanut katsoa sen tarkemmin. Ei täällä kyllä viileettä. No mut hei, me saatiin toi suolakin. Nyt meistä enää täytyy tulla hullui. Enää tarvitsee tulla hulluksi. Ja tietää, kuka se on. Kuka se on? Mitä meillä on? Kuka meillä on freezing. Mitään niin. Muuta vissa ei taida olla kuin freezing. Pitäisikö toi dotsi siirtää tohon? Siihen, missä käveli. Joo. Mm. Pitäisikö mun saa sen EMF? Tiedä, meni! Jos me nähdään sen, niin eikö se ole dotsi silloin? On. Mun mielestä on. Eli se olisi Jurei tai Oni. Kivat vaihtoehdot, hei. Eli dotsi. Minkähän teltta mä näistä ottaisin? Häh? Mä voisin mennä tänne punaiseen sit. Mä avaan sen mulle valmiiksi. Ai sä oot jo pakosuunnitelmaa mietit. Keltaisen ei kannata mennä. Mitä ei avaudu? No menee sinne sen se kainalan suoraan. Niin. Pä pä pä! Näinkö sä? Mä näen sen! Saatana, mä säikäin! Onko se siellä? En mä ehtinyt ottaa edes kuvaa, kun mulla oli... Mä kuolin! Häh? Mitä kuoli? Häh? Ei sä kuolit. En mä tiedä. Mä näin kävelikö sen. Kävelikö sä edes nyt sisälle? Ei, tai siis mä olin siinä ovella. Joo. Helvettiä. Aikamoinen. Joo, ja siis mitään varoitusääntä eikä mitään. Ui sama. Ui saatana, kun mä pelästyin tota. Joo, siis kun tossa oli, mä näin sen, se oli heti tossa ovella. Ui, mä perästyin Marisotoa. Aata, kun mä laitan toppusen päällä. Se oli tossa ovella, mut siis EMF ei mun mielestä piipannukko. Okei. Okay. Se oli semmonen Frankensteinin näköinen. Eikö sä oon laittanut vaan valot kiinni nämä kaikkialta? Voi Milla. Anna, jos sulla on siis kamera, niin ota Millasta kuva. Joo, mä mun mielestä otin. Mä voin ottaa uuden. Close-upi. Close-up. Beautiful. Hui. Joo, mä siis mä näin sen. Voiko sä Mari ottaa se EMF? Missä se on? Se on tossa portailla. Welcome. Sinnekö me mennään nyt? No siis meidän täytyy saada se EMF-täpi ja mitä meidän piti saada? Kui hulluhan mä oon. Niin EMF tai... Missä se EMF on tossa? Kato, kun mulle oli se päällä, niin sit mä en ehtinyt ottaa kameraa esiin. Okei. Okay. Kun mä näin sen. Olipa rude. Joo, siis se niinku heti tuli tossa kuule portailla vasta. Niin tuli. Ei paljon pelotellut. Ei. Se kävelee täällä. Missä? Missä? Tässä näkyy tämmönen valkoinen jälki tässä. Missä? Suolassa. Suolassa. Ai siellä ylhäällä. Joo. Mä oon tässä ylhäkerrassa. Okei. Okay. Okay. Ylhäkerrassa. Mä itse asiassa heitän sen fucking crucifixin saman tien, kun mä kaahan tuohon. Kahas mun ohi, niin mä otan sit kuvan. Haja! Kovasti on kävellyt kyllä. Nytkö se piippas EMF? Oliko se tarpeeksi? Ei tää piippaa yhtä. Häh? Joku kuulin piippauks. Joku piippas äsken. Hei, se on tossa. Se on tässä sermin se takana. Oli. Haja. Oh! Hyi! Missä se on? Se on tässä. Se tulee! Ää, se sattu mut! Ei! Ei! Mä olin niin valmis ottaa sit kuvan. Fuck. Ei, se kuristaa sua. Et ei. Tapa. Hajoo! Hyvin kun mä näin, kun se tuli sun kimppuun.
Niin mäkin näin, kun se tuli sun kimppuun. Se oli aika pelottava. Se tuli tästä silleen, vaan sitten sillä oli semmoinen hirveä viikate kädessä. Tai se oli kyllä semmoinen lihaleikkuuveitsi. Eikä. Hitsi, mä olisin halunnut ottaa sit kuvan. Onko se vielä täällä? En mä tiedä, nyt se hävisi taas. Metsästää Maria. Huh, just loppuhuntti äsken. Ai ja. Ei kyllä tullut EMF:llä yhtään mitään. No mikä eli se on ihan pakko olla sitten toi orbi. No että meillä on vaan jossain väärässä kulmassa tää. Joku se piippas kuitenkin. Milläkin kuuli sen piippauksen? Olisiko se piippas kerran? Niin. Olisiko se ollut sitten tästä ei ollut mitään tässä. Mutta eikö se ole, että jos se hunttaa, niin sittenhän se vissiin piippaa? Vai onko niin se jo. Joo. Piippailee ja tuolla välkkyy ainakin jotkut valot kovasti tuolla. On se varmaan se orbi. Just sopivasti. Lähit sinne ilman meitä. Jep. Aika voi olla, että se on joku muukin kyllä. Mutta kyllä luulis. Toisaalta kyllä nyt se olisi se EMF jotain sanonut, jos se olisi Oni, eiks niin? Oni. Aha, se oli Oni. Se oli Oni. Oni. Oni.